huomenta ja hitto mikä tuntuu, että on vähän semmonen, niin kuin, ei nyt krapula, mutta vähän niinku krapulan alkua olisi. Pieni semmonen olo on, kun joi sitä saatanan paskaa. Jägermeisteri ja kaksi snapsia, niin kyllä tuntuu jo vähän semmosena, niin kuin, että olisi jo pieni krapula. On toi kyllä perseessä toi juoma, että onneksi olen tässä lopettelemassa viinan juontia. Ihan omasta tahdostaan, kuka ei pakota, itse se lähtee. Ihmisiä ei voi pakottaa. Se lähtee itsestään se, että haluaako se ihminen parantua, vai haluaako se ryypiskellä, haluaako se polttaa tupakkaa, haluaako se tehdä yhtään, haluaako se tehdä kaikkia paheellisia juttuja, mikä ei sovi ihmiselle, niin kukaan ei pysty häntä pakottamaan. Se lähtee itsestään se. Ja täällä katsellaan vaan, kun ulkona tulee vettä. Täällä sitä vaan katsellaan, kun ulkona sataa. Ja onneksi 12 jälkeen, tai vähän ennen 12 pääsee lenkille. Jos ei sitten enää sada, niin pääsis lenkille. Tällästä tähän keskiviikko aamuseen sitten täällä vaan sitä mennään. Ja vielä oikein hyvää, oikein iloisia tapparalle vielä oikein. Kerran 15, niin te teitte sen. Sitähän ollaan tässä odotettu kuin kuuta nousevaa ja te teitte sen. Hienoa tappara, oikein hienoa. Ja tällaista. Ottakaa sitten siinä. Kohta laitetaan kahvit tulemaan. Tulemaan tässä ja... Tällaista ja... Ei... Wow. Mulla on sen ihmeempää, kun mennään tänne vessanpöntölle vaan taas. Ihmettelette taas, että mitä me täällä tehdään, mutta tehdään nyt näin ja sille ei voi mitään. Jos joku tästä ottaa herneen enää, niin se on voi voi. Sinne meni yksi tämmönen. Avattu jo. Ei oo meikäläisen juomaa. Tulee niin perkeleesti päätä särkeä ja omottaa vähän sillä, että hyvin helvettiin. Mä en krapulaa halua, kun mä en muutenkaan oduttakaan ja mitään viinaksia nyt vähän aikaa kunnolla ottanut. Niin kun tossa meni kaksi nopeeta naamaria ja sitten vielä batterin päällä, niin kyllä tulee semmonen olo, että ei saatana. Hyi helvetti. Mä en vitti siellä niinku nukkumaan ja poteen mitään saatanan krapulaa, kun mä haluaisin lähteä ulkoilemaan. Lenkille, kohtaan kuntoa, kun nyt kun painokin on pudonnut, kun mä oon oluen lopettanut. Kun mä juon olutta, niin ei oo paino putoo. Ei oo mitään kaljamahaa eikä mitään pöhöttynyttä muutenkaan, että ois sellainen pöhöttynyt, että napa vetää vaan olutta naamariin niin, että lähtee. Ei tässä sen kummempaa, että älkää nyt sitten pahoittako mieltänne, kun meni yksi pullo viinaa vessanpönttöön, mutta sinne se kuuluu. Ei ole meikäläisen juomia enää. Kun meikäläisen on löytynyt muutakin kuin sitä pelkkää viinan juontia. On itsekin tullut liikaa. Itsekin on liikaa ryypiskellyt tässä, mutta onneksi on elämän iloakin löytynyt, ettei sitä tarvitse ryypiskellä. Näin. Joo, ei tässä sen ihmeempää. Ei ihmisiä kukaan pysty. Kukaan ei voi ihmisiä pakottaa. Se lähtee itsestään se halu parantua ja halu tehdä paremmat valinnat. Eikä tehdä niitä vääriä valintoja. Näin. Eli niinhän se sanotaan, että on tie, mistä lähtee kaksi polkua. Kumman sinä valitset? Valitsetko pahuuden tien vai hyvyyden tien? Ja näin. Kumman valitset? Kumman polun valitset? Vähän niin kuin... Oli semmoinen niin kuin mainos tai semmoinen niin kuin kuva, missä oli toi niin kuin aavikko ja sitten siinä oli niin kuin toi pieni niin kuin keidas ja sitten oli Facebookin logo.
Ja kauhea ihmismassa meni Facebookin suuntaan. Ja yksi ainoa ihminen meni sinne, niin kuin näki semmoisen kangastuksen, niin meni sinne suuntaan. Yksi ainoa ihminen meni sinne ja kaikki muut meni sinne Facebookin suuntaan. Näin. Tämmönen logo. Joskus näin semmoisen, niin kyllä mä naureskelin, että huhhuh. Voi vielä kerrata huhhuh. Sosiaalinen media. Kun sille antaa pikkusormen, se vie koko käden. Kun viinalle ja kaljalle antaa pikkusormen, se vie koko käden. Tai se vie koko ihmisen, niin sanotaan, niin kuin Aki Sirkassalo laulaa, niin sitä voi aina miettiä hiljalleen itsekseen. Kun tupakalle ja viinalle ja kaljalle antaa pikkusormen, se vie koko ihmisen mennessään. Näin sitä pitää miettiä, että kaikista pääsee eroon, kun haluaa eroon. Niin meikälle on tehnyt. Ei kaljaa enää koneeseen. Näin. Tämmöistä tällä kertaa. Ei voi mitään. Tämmöistä elämä on. Se elämä on valintojen maailma, niin kuin Kummeli se sanoo. Oletko sinä? Tee valintasi. Oletko luuseri vai kova luu? Luu kurkkuun. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Täältä tähän.